No niin, moro! Tervetuloa taas Safa Vintage-kanavalle ja tänään käydään läpi tällainen mun pienimuotoinen taas kirppis-ostosreissu. Mä sanoin, että näitä ei tule koko aikaa, mutta tää on toinen video koko kanavalla ja tää on toinen kirppiskierros. Ja mä laitoin semmoisen yhteisöpostauksen, missä mä kysyin teiltä, että haluaisitteko te nähdä mun kierroksen, nimittäin löytyy aika paljon kaikkea hyvää settiä, vähän vanhempaa matskua. Ja sinne tuli muutamia kommentteja, että totta kai tehdään video, niin sitten tehdään video teille. Joten eipä siinä sen ihmeempiä. Kävin tosiaan siellä edellisessä videossa mainitsemassani Kirpputori Silinterissä. Ja jos ette ole nähnyt edellistä videota, niin käykö katsomassa se. Teitä on melkein 1000 jo, ketkä on käynyt kattoo sen, mikä on ihan siis käsittämätöntä. Ja teillä oli 40 tilaajaa jo tämän ensimmäisen videon jälkeen, joten mä oon hyvin kiitollinen. Niin jos et ole vielä käynyt sitä katsomassa, niin käy katsomassa se ihmeessä. Siinä käy enemmän sitä kirppiskierrosta itsessään läpi ja mä selitän sen läpi. Mutta tässä käydään nyt läpi vaan mun ostokset. Ja tosiaan yhteensä 6 levyä, tai no 4 12-tuumasta eli albumia ja sitten pari sinkkua, mutta joo, käydään läpi nää tässä nopeasti. Ensimmäisenä tämmönen Manhattan Hurt niminen. Tässä on Hurt ja We'll Have Forever to Love. Erittäin semmoista hyvän kuulosta ja rauhallista ja ihanan tunnelmaista musiikkia. Mä tykkäsin tosi paljon tästä itse ja ehdoton lisäys omaan kokoelmaan. En ollut aikaisemmin kuullut tästä porukasta, mutta meni kyllä kuunteluun ja menee muutkin niiden kuunteluun. Sitten toinen sinkku, Supertrampin Logical ja Just Another Nervous Wreck. Ja nämä on ehkä yksiä tunnetuimpia Supertrampin biisejä. Supertramp mulle oli tuttu nimeltään ja on mä ehkä jonkun muutaman niiden biisin kuullut, mutta en sen enempää ollut tutustunut. Ja tämän löytyminen oli syy sille, miksi tutustuin enemmän ja on todella hyvää musiikkia, todella taitavasti tehtyä. Menee soittolistalle itselleni. Sitten mennään albumeiden pariin. Ensimmäisenä löytyy tämmönen Wilton Felderin Gentle Fire-levy. Tässä näkee tästä kannistakin jo, että ei voi olla muuta kuin Fire tää levy. Täällä on 6 biisiä ja tää on semmoista, mitenhän tää kuvailisi, semmoista vähän soul funk poppi-meininkiä. Todella omaan korvaan soivaa ja 3,5 € pelkästään hintaa, niin ehdoton lisäys omaan kokoelmaan. Tykkäsin todella paljon, kun kuuntelin tän läpi sitten kokonaan kotona. Sitten tämmönen Made in USA-levy. Tää oli kans semmoista tosi niinku menevää ja hyvä rytmi löytyi. Tämmöstä 70-luvun funkki, vähän ehkä diskoa jopa osakseen. Mä löysin tästä muutaman biisin, mitä mä tuun soittaa 27. päivä tätä kuuta Teeren-pelissä. Tulkaa sinne, jos olette paikalla Jyväskylässä. Soitan paljon diskoa ja funkkia ja semmoista vanhempaa musiikkia siellä. Niin, löysin täältä pari biisiä sinne myös omille soittolistoille mukaan. Mä suosittelen kaikille, ketkä tykkää vähänkään semmoista menevämmästä ja tanssahtavammasta musiikista, niin tää kuuntelun teille. No sit löytyy ehkä yksi omista lemppareista tältä reissulta, nimittäin George Bensonin ja Klughin, KLUGH, tämmönen kuin Collaboration. Tää oli enimmäkseen semmoista niinku instrumentaalimusiikkia, mutta mä tykkään tästä tosi paljon. Mä tykkään, mä oon hirveän iso George Benson-fani ylipäätään. Niin tää on erittäin kiva löytö. 4,5 € oli hinta, eli ei todellakaan paha. Ei mennä vararikkoon, kun ostetaan näitä. Ja joo, todella hyvän kuulosta. Saatan käyttää tuotannossa sample-materiaalina, en tiedä vielä, maybe. Mutta todella kivaa tämmöistä taustamusiikkia, jos haluaa kuunnella vaan. Suosittelen. Ja sitten viimeinen, mutta ei vähäisin taaskaan. Tällainen kuin Eddie Grant ja Can't Get Enough. Tää oli todella hyvää soundia. Mä oon aikaisemmin itse asiassa katsonut tätä samaa levyä. Oisinkohan mä käynyt itse asiassa Silinterissä katsomassa. Mutta siis erittäin hyvää tuotantoa. Vähän aluksi ehkä regeetä, sit semmoista niinku souli, funkkipoppi, paljon syntikoita, meneviä bassolinjoja ja rumpurytmejä. Todella mieluisaa kuunneltavaa.
suosittelen kaikkia kuuntelemaan. Eddie Grant on muutenkin todella taitava artisti. Mä siis en tajunnut, että mä oon kuunnellut sen biisejä aikaisemminkin tai kuullut sen biisejä aikaisemminkin, kun tutustuin sitten tämän levyn tiimoilta muihin sen levyihin. Mutta menee ehdottomasti top omaan kokoelmaan ja täältä myös biisejä sinne Teeren-peliin omaan soittolistaan ja muutenkin soittoa itselle. No niin, siinä pieni esittely teille. Ei tosiaan monta levyä tarttunut mukaan, mutta ne oli tämmösiä parin 4 euroa hintaluokkaa kaikki, joten tuli sen takia, että niinku muutamia otettua sitten versus se, että olisi ottanut pari kallista. Niin kuin kerroin, niin tykkään tosiaan hieman vanhemmasta tuotannosta, etenkin vinyleinä. Ja tossa oli pari semmoista levyä, mitä ei löydy edes niinku Spotifysta tai muualta, niin sitten on kiva, että on täällä omassa levyhyllyssä, eikä tarvii YouTuben tai muun alustan syöverestä yrittää kaivaa niitä, kun haluaa kuunnella. Kertokaa te, mitä olette mieltä näistä levyistä. Oliko täällä jotain teidän suosikkeja, mistä tykkäsitte, mistä ette. Ja nähdään seuraavien videoiden parissa ja levylaareilla. Moro!